No, tämä nyt on meleke. Tämä menee nopeasti. Tämä nyt on meleke jo hupiajoa. Siinä on pari kouraa tukkia ja... ojaa puita. Mistäs myö? No ei. Lähempätä. Hirvittävä ään kuuluu. Pahoittelut vaan tästä kauheasta rätinästä. Ei tästä tullut taaskaan mitään. No kohan mulla loppuu muisti. No niin. Tuloko tuo het musta? Meinasin vettää lipaat! Niin onnettomat laput noissa etuteloissa. Lipees jalak. Teki kätteen kipiä. No niin. Siitä ei tarvi enää ajaa. Höyryä. Ei ne taho paikat jäätä, kun työntää puolen metriä ensin tuota lunta.
Tässä on kahdessa kohtaa, niin... Nää on kesällä tai syksyllä hakatut aukot näitä. Ei näitä oo muokattu vielä, nää on mätästykseen tulossa. Onneksi pystyn näitä hyödyntämään tässä. Ugh.